Niin. Oi oi. Tästä se nyt tapahtuu. Iltapäivää vaan kaikille. Meikäläinen etsii pokemoneja tässä samalla kun mä kotiin menen, niin vähän pokemoneja yritän tästä luikauttaa tabletilla pokemoneja samalla. Miten saada niitä tosta otettua kiinni samalla kun tästä kotiin menen, niin jos tää jotenkin onnistuu. Tässä se tabletilla, mutta se ei näy teille varmaan nyt, kun että ei pysty näyttämään tätä tablettia. Ei se nyt toimi. Mä en pysty nyt näyttämään valoa. On auringon valoa niin uskomattomasti, että häikii, näyttö häikii. Ei se näytä mitään. Se peilaa heti. Kattokaa, niin se peilaa noin pirusti. Se vaan peilaa toi näyttö tossa. Se pitäisi olla niin pimeetä, että varmasti näkyisi teillekin. Kun mä itsekään mennään tästä nähdä tässä näytöltä mitään, kun tää aurinko valo peilaa tähän näyttöön, tabletin näytöllekin sillä, että yhtään ei näe mitään. Näin. Joku Pokemon täällä tuli nyt kuikuileen tähän, onks mulla olisi pokepalloja saada sitä kiinni. Täytyy lähteä juoksemaan. Ei oo pokepalloja, mä en saa sitä kiinni. Eikä se on loppunut pokepallot, että sellaista. Joo, ei sen kummempaa. Mä tässä yrittelin ottaa Pokemonit kiinni, mutta ei taida onnistua. Niin täytyy sulkea, että tää koko juttu suljetaan tästä sitten. Nyt tota on hankala, kun ei ole käsiä tarpeeksi. Pitää olla käsiä niin uskomattomasti. Kaksi lisäkättäke toimis kyllä mahtavasti. Toimis mahtavasti, mutta kun niitäkään ei ole apukäsiä tähän on suotu, niin... Näin. No, suljas nyt tabletti. On tää ihan kätevä tää tabletti. Oho. Mites tää sohottaa tää kamera? Kyllä tää ihan kätevä tää tabletti. 10-tuuman tabletti on ihan jees ollut messissä meikäläisellä. Mä voisin vaihtaa sen 9-tuuman näyttöön, missä on sit se näppäimistö. Mut kun mä en tiedä, saako tähän Huawei tablettiin näppäimistöä, saako tähän mitään Bluetooth-näppäimistöä messiin. Tähän Huaweiin tablettiin, kyllä tää ihan jees on tää tabletti, mutta välillä tää on semmonen, että tää ei toimi, kun jotenkin se vaan niin kuin tuntuu, että se hyytyy jotenkuten. Ja näillä rokseilla mennään, mitä mä käytän näitä rokseilla, eli vitosen hinta näille, näitä nyt käyttelen tässä. Ei hikoile jalat, kun täällä ulkona kuljeskellaan ja kävellään. Ja mä kävin tuossa VT:llä kahvilla ja sit mä hoidin, katsottiin tuossa Sempo juttuja tossa ja sit mä hoidin himaan sen, että kun siellä oli lähtenyt TV sillain, että 4 ja 3 kautta, että jos tulee ohjelma, niin siellä on puhuva pää, selostaa sen suomeksi, sen mitä siellä lukee. Ensiksi tulee englantiteksti, englantia puhutaan ja sit tulee suomenkielinen teksti, niin se puhuu sen mitä siinä tekstissä lukee, niin siinä oli semmoinen ongelma siellä, se on niinku heikkokuuloisille tämmönen oli päälle laitettu, niin mä otin sen pois käytöstä, niin tarvii sitä kuunnella sitten, semmoista puhuvaa ääntä siellä. Niin mä otin sen pois käytöstä, hienosti hoidin hommat himaan. Tällä se nyt mä lähden kotiin syömään ja kahvitteleen ja rauhoittumaan tälle illalle. Niin. Ei tässä mitään sen kummempaa, niin kaikki on ihan jees, 5/5, ja videota taas tulee ihan miten sitten tässä tulee. Niin. Joo, mä oon yrittänyt saada sitä vanhaa Steamin käyttäjää takaisin, mutta en tiedä onnistuuko. Olisiko mitään viisaimmilla mitään neuvoa, millä sen saisi palautettua sen käyttäjän takaisin. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Nyt kahville ja syömään.